Tää on nyt on perseessä, täällä ei opittu ajoneuvoa. No vehicles, vehicles, vehicle. Voitais käydä lootti tää punainen talo, sit meidän pitää sen kerran, kun kyllä on niinku... Vaan... Tulee auto. Auto. Joo, se on tuolla... Vittu, me saatas ehkä se tosta hengiltä. Joo, otan tapa. Vittu, joku ampuu pojasta. Se on tossa pellolla vielä. Noniin. Hyvä Harri. Hienoa. Niin tuli tapahtuneen kivasti. Ai ai ja poliisimista 2 ja helmet 3. Hienoa Harri. Kato, meillä on tässä vielä hyvä turva. Jos joku tulee tähän näin, niin pidetään nämä positiot. Ihan sata varmaan kyllä joku menee luuttiin. Ei se ihan silleen päälle tuu, ettei siitä niinku näe tänne. Joo. Nyt pienenee alue. Tavallaan tekis kyllä itekin mieli mennä hakemaan, mutta ei kyllä näin pienellä alueella, Hanna. Sun vieressä on vittu joku. Siinä on varmaan joku toinen. Se on tuo alamäes. Tapetti. Tuottaa ylös. Hienoo. Joudutaan lähteä sitten aika piakkoin tonne.